wildin' like a. Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden Bridges-videon pariin. Täällä ollaan Bridgesia Mineplexissa yksin tällä kertaa tosiaan. Toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos tykkäätte, etkä tykkäs tilkkaa kanavissa, ette ole vielä tehnyt. Me otetaan nämä ironit tästä äkkiä, koska me löydettiin just timanttia. Ja koitetaan saada ne pikaisesti. Otetaan tosta toi vielä yksi kivi vielä, ainakin kaksi, yksi. Noin. Ja sit katsotaan, ketä täällä on. Jassu on täällä ja... joo, toi yks Juho tuli vasta nyt, harmi. Koska ne oli tosiaan mun kaa äsken pärisemässä täällä, kun pelailtiin, niin ne ois voinut päästä tähän videolle, mut hän ne pääsee, mut niinku... Juho ei pääse PvP. Harmi. Juho meinaa aika hupaisa PvP, että paitsi silloin kun kuvaa. Se on vähän haastavempaa, mutta... Joo, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos tykkäätte yhtään, heittäkää tykkästä, kiltakaa kanava, koska... Mitä mä teen? No, nyt on ainakin yksi ylimääräinen crafting table mukana. Mutta tota, se oikeasti merkitsee mulle sen paljon, vaan sen takia, koska... Mä oikeasti tykkään tehdä näitä YouTube-videoita, ja sitä mukaan, kun te tykkäätte näistä videoista, niin mä saan enemmän motivaatiota, ja tykkään tehdä sitten. Ja, joo. Mitäs? Mennään tänne. Otetaan ne timantit. Lol. Saatiin vain yksi timantti vai? Onks tosissas? Me mennään semmoseen hupaisaan luolaan tänne. Katsotaan onks täällä timantteja. Okei, mennään seuraavaan hupaisaan luolaan. Joka on täällä. Mä etin äkkiä, jos me löydetään timantit täältä, niin sit mä otan ne. Ja rupeen... No ei löytynyt, mut sit mä rupeen nyt teettiin vaan ironeita. Nyt me löydettiin vain yksi timantti. Koska mä oon tosiaan miner, niin se olisi tosi helppo silleen löytää lisää ja antaa tiimiläiselle. Huhhuh, on vähän kuuma, kun pelailen, mutta joo, se on osa elämää. Joo. Vois kohta avaa verhot huoneesta, niin olisi vähän elämää täälläkin. Mune on. Mitä te sillä tiedolla teette? Mulla on 19 ironia. Jatketaan träkkäilyä. Voitais saada tosi hyvät sienisopat tästä. Niinku tälle peliin, koska niinku meillä on tosi paljon nyt ironia jo. Niin meillä on tosi kauan aikaa, ettei ruokaa ja sienisoppaa yms. Ja me löydettiin just timanttia, meillä ei ookaan aika. Kaksi timanttia. Noni, tähän äkki täällä. Pikakse. Kyllä, jos mä olisin tehnyt jonkun kuokan, olisi vähän ketuttanut. 6 minuuttia aikaa etsiä timanttia. Noin, löytyy. Yksi. Kaksi. Kaksi löytyy. Mennään tästä ylöspäin. Ja mennään sinne pikkuseen luolaan, mikä me just äsken löydettiin täältä. Täältä. Tällöin se löytyy aika hyvin. Timantteja. Mennään tähän. Ja timanttit on ikuisia. You know how I'm found. Lol. No. Eiköhän me tästä jostain löydetä. Toivottavasti tästä oli vörtti, että me löydetään. Mulla on ainakin saatu jo 2 takaisin, että me saadaan ainakin miakka. No diamond fight. What the freaking god?
Teammates come outside, got presents for y'all. Okei. Okay. Jolle on lahjoja ystävilleen. Mennään tänne ja koitetaan vielä täältä kerran. 3, 2, jas. Mitä? Teammates come outside cave. Musta tuntuu, että niitä ei kiinnosta. Oliks tossa just lapis lasuli? Näiks tätä on? Näytti oikeesti, että siinä olisi vilahtanut semmonen. Onhan tullu joku X-ray. Voisin kohta biihoppaa sinne jollain mun lentosuksilla ja ottaa ne timantit sille, nice. Oo, oh, täällä on palikkainen fani. Täällä on palikkafani. Jei. Where's mine? Lol. Missä mun timuntit on? No diamond. Missä mun timuntit on? Toisaalta oli jo silleen vörtti, että jos mä saadaan vielä chestplate tästä. Hei, käydä äkki heittää nää sulamaan. Se on tärkeää kyllä. Saadaan nää sulatettua nää kaikki armit. 33. No ei ehkä kaikki, mut... silleen, että me saadaan timantin chestplate ja iron kamat loppuun. Yes, timanttia. Ainakin 2, please. Please, ainakin 2. Ork. 1, 2, nice. Me saadaan timantin chestplate ja miakka. Hyvä. Koittaa saada vielä housuihin, eli 7 timanttia pitäisi löytää. Eli pitäisi ainakin jokaisella dräkkäyksellä etsiä yksi. Tai löytää yksi. Se on nyt hyvin tärkeää, että se onnistuu. Noni, Oreskannar, yes, löytyy. No ja sit mennään ylös takas. Mennään tänne suuntaan. Vähän ylemmäs. 11. 10. 8. 6. 4. 1. Ja löytyy. No, timanttia. Nättiin. Onko sulla tovereita? On sulla tovereita. Onko lisää tovereita? Ei näy. 15, 8, se, mä tarviin vielä 2, niin sit mä saan housutkin. Ainakin mun yläasteen matikalla, josta mä sain 6. Hoho, ja ei ole edes tylsää. Noni, nyt kaksi. Mitä? Ah, mä tein, miksi mä liikun tohon suuntaan, kun mä laitoin, tai käänsin näppäin, tai vielä painoin näppäimistöllä toiseen suuntaan, mutta graveli putos. Gravelihan se siinä. Missähän se oli? Mä en oo nyt yhtään varma kyllä. Mä taisin mennä ohi kyllä. Voipi olla. Ah, tuli tässä. Etitään vielä hetki, jos me saatais kengätkin. Koska me tarvitaan enää 3 kenkiä. Sitten myös puuttuu vaan kypärä. 13 sekuntia. No niin, menen tänne päin. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Oreskannar. Located nearby Damondor. Nättiä. Me ei kyllä timantti fulle enää kerätä. Träkkäillä, että se ennen kuin PvP alkaa, mutta eiköhän me jotain kerätä. Yksi vielä. 20. Miinus 6. Se on... vitsi, meiltä puuttuu 1. 9,1 sekuntia vielä. Trackataan täältä.
No Diamond Dwarf on far away. Ei hätää, meiltä puuttuu vaan yksi. Ja ruokaa. 9,1 sekuntia. Yes, diamond. Nyt, come on. Sitten, timuntti. Sitten juostaan. Tekemään meille timunttikengät. Ei. Mä luulin, että se sai ne. Mä olin just valmis kirjoittaa sille kysy yourself. No ei. Mä olin silleen valmiiksi kirjoittaa sille please give them back. Mut ei tarvinnut. Ei oo mun. Toi mun. Mun loppu hiili tuolta kesken. Okei, no niin. Sitten. Tapetaan eläimiä. No sit me saatiin hyvin ruokaa. Sinistä on aika lailla vallottanut tämän keskipaikan, joita meidän on semiturha mennä sinne enää. Onks tää kenen saari tää? Tää on varmaan kuule sinistän. Kyllä tää näyttää siltä, että tais sinistän. Lol. Mulla ei edes ollut enempää ruokaa, XD. Okei, juostan tänne näitten keltaisten ohi tästä. Koska mä en vielä halua beefiä kenenkään, koska mulla on mun omat beefit vielä, XD. Vitsi, mä oon hauska. Noni, sitten. Mennään ja piästään toi. Yksi vihreä täältä. Olikohan siellä timantteja? No sillä oli timanttikengät. Just se mitä me ei tarvittu. Okei, okay, no niin, sit löytyi timantteja. Me nääkkiin etsiä timantteja täältä. Koska meillä on aikaa vielä trackkailla niitä. Okei, okay, no niin, meiltä puuttuu enää kaksi. Koska musta tuntuu, että täältä ei oo kunnolla trackkailta. Me taidetaan saadakin timanttifullit XD. Trackkailemalla. Katsotaan, että lähin on se mikä kaukaa, joo. Ja se on vihreä, joten se tuskin on kovin hyvä. XD. Täällä on ihan paskoja kamoja ollut. Okei, okay, no niin. Sitten. Mitä? Vitsi, me oikeesti vitsi vaan voitettiin tää just. Mitä tapahtui? Mä olin vaan mainissa. Mitä? Mä haluun tappaa ainakin tän viimeisen. Jos sen muuta. Jos tää oikeesti kuolee näillä, niin mä huudan. Äläkää kuolko, ei ku kuolkaa tolle, mä haluun tappaa sen. Mä haluun vielä killsteelin. Killsteel. Killsteel. Ei. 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 Ei, GG. Noni. Se oli siinä. GG, kiitti kun katsoitte helpoimman printkesin ikinä. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, hetkää tykkäsit, tilatkaa kanavassa, ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, joten siihen asti se olisi. Ciao!